perkele, nyt ne pääskyset tuli tänne. Ei ollut kuule montaa sekuntia ovi auki, niin ei muuta, mutta jos ne tänne ne jää sisään, ne pääsee vissiin pois täältä. Sellaisia rakoja, saatana. Menkää nyt ulos täältä. Te teet tänne nyt pesiä. Tehkää räystään alle. Onko täällä sellaisia heitä? Älä vittu, kun täällä on sellaisia rakoja. Pitäisi tehdä tossa seinään rako, niin osaisit ehkä sieltä tulla ulos. Vittu, ne jää tänne sisään, niin sitä ovet kiinni. Perkele, nyt niitä tuli parvi heti. Jopa ilmat lämpiä, kesä tulossa. Siinä on paali vähän itkahtanut. No ei se mitään. Kattelin vaan, että pistää sieltä paskana. Ja siitä lähtee. Ottaa ton ensimmäisen tuot pois. Joo. Vähän aikaa oli saattanut auvi auki, niin heti iski parvi kimppu. Onks täällä vielä ketään? Sitä ovi kiinni. Pääskyset tuli.